Moro Mika, toisella jaksolla tuli tappio. Millä fiiliksellä huomenna? No pirmoinen taistelu pitää saada päälle, että pitää ruveta antamaan joka jätkä vielä enemmän tälle porukalle ja sydäntä vielä enemmän hommaan lisää. Ja tilanne kerrallaan, pesäveli kerrallaan ja sitä eteenpäin ja voitetaan huomenna peliä. Tiistaina tullaan tänne. Joo, onnea huomisen peli. Kiitos. Kiitos. Henri Pulkkinen, Pattu vei tänään toisella jaksolla voiton. Millä eväillä huomiseen? Ei, on täytyy unohtaa nyt sitten jo saman tien, ettei tälle ei saa enää mitään. Huomiselle taas kova lataus ja sisäpeliin tarvitaan vähän tehoja lisää, että yliratkaisuja, että saadaan siellä juoksuja ja kaverille painetta, että tänään pääsi aivan liian helpolla kaveri siinä mielessä. Selvä, ei muuta kuin onnea Raahe. Kiitoksia. Kiitos. Jonne Kemppänen, Pation urheilijat, tänään voitto kotiin. Mihin peli ratkesi? No me tehtiin vähempi virheitä ulkopelissä. Siinä näen suurimman eron tähän peliin. Okei, pelit jatkuu huomenna Raahessa. Millä mielellä? No tiukka aikataulu tässä nyt äkkiä loppuhöntsä ja ravintoa naamma ja huomenna sitten. Ei meidän tarvitse mitään, mutta samanlainen peli riittää väliin eri paikkaan. Nähdäänkö tiistaina Pohjanlinnassa? En jaksa usko. Kiitos. Kiitos. Marko Leponiemi, Kaman kannustusjoukkojen selkeä johtohahmo. Pattu vei tänään toisen jakson tiukasti. Mikä fiilis? Vähän paskamainen fiilis, mutta taistelua. Huomenna otetaan voittaja, tiistaina jatketaan. Nähdäänkö varmasti Pohjanlinnassa tiistaina? Kyllä varmasti nähdään. Kiitos. Kiitos.